Siellä ilmeet ovat vielä vakavat osin, hymyilevät. Ja tässä ne tulevat. Sauli Niinistö, 64,2% Onneksi eniten ennakkoääniä Laura Huhtasaarelle, 6%. Paavo Väyrysen ennakkoääniosuus 5,9%. Matti Vanhanen 4,5%. Ja Tuula Haataisen ääniosuus ennakkoäänistä 3,5%. Merja Kyllönen 3,2%. Ja Nils Turvalds 1,2%. Tässä siis ennakkoäänten tulokset. Kuinka moni te, mutta 17 000 muutakin on ollut mukana tukemassa tätä kampanjaa. Tiedättekö sitä?